Terve taas. Tässä Helge ja Vermeer. Ja me ajateltiin soittaa toinen coveri. Ja me ajateltiin, kun meillä on ollut vähän ongelmana, kun me ei olla cool bändi. Tänä päivänä, jos haluaa mennä keikkailemaan tonne villiin ulkomaailmaan, niin pitää olla cool. Niin nyt me ajateltiin, että tässä biisissä me ollaan cool. Ja jos haluaa olla cool, niin mitä pitää olla? Aurinkolasit. Laitaan aurinkolasit päähän. Mutta, koska me ollaan niinku pudottu tästä kehitykseen junasta jo 4 vuotta sitten, kun aloitettiin, niin me tarvitaan lisää kuuleutta. Ja mistä tulee lisää kuuleutta? Laittamalla toiset aurinkolasit päähän. Katsotaan, pysyykö nämä päässä. Ja voidaan laittaa tuohon pöydälle vielä yhdet. Piste siihen. Nyt on niin coolia. Synallakin on aurinkolasit. Synalla on omat aurinkolasit. Sitten napautellaan vielä sormia sellaisella, että muuttuu mustavalkoiseksi kaikki. Me soitetaan 5. Mä en näe mitään näiden lasien. Mä laitan näitä paperia vähän lähemmäs. Nyt mä näen. Soitetaan Bruce Springsteenin I'm on fire. Ja kun sen alkuperäinen laulu on, se on vähän irstas, niin tehtiin tämmönen käännös, jonka nimi on Oon mun faija. Tää kertoo isättömyydestä. Isä! Kokeillaanpa soittaa. Tää on aika herkkis biisi. Kotin on kiertänyt mailla taas, ei musta maija. Oo mun faija. Rakkauden löysimä lämmön ja aidova, kenen voin käyttää osaamani taidon taas, ei musta maija. Talo kuin hullu, miten musta tällainen ihminen on tullut? Jotenkin hetket rientä poistuu ja ei vehdi edes lennä tälle ja taas vei musta maijaa. Oho, niin musta tuli faija. Oho, niin musta tuli faija. Sellainen laulu. Ja eipä tässä muuta kuin nyt mennään elämään meidän coolia elämäämme. Mitä ikinä se sitten onkaan. Voi mahoa sen.